Liikuntahan ei ole harrastus, vaan liikunta on elämäntapa. Välillä ollaan kuin Ellun kanat tai kukot, mutta asialliset hommat hoidetaan, eli liikunta kuuluu niihin asiallisiin hommiin. Mä oon monesti sanonut ihmisille, että ethän saa harrasta hampaiden harjaustakaan, mutta se tulee tehtyä. Et liikunta on vähän samanlainen asia. Tällaisena 60-luvun maalaispoikana en tällä hetkellä pääse siihen, mihin pääsin 20-vuotiaana. Kyllä mä niin kuin tässä setäsarjassa on ihan kohtuullisen kova luu, että perusvoimatulokset ja kimmosuus ja kestävyysharjoittelu, kaikki tulee tehtyä. Eli se on nyt viivytystaistelu, että yrittää vaan pysyä mahdollisimman hyvällä tasolla. Kehitystä on vaikea saada.